Okei, Jappi, kerroppas 33 keikkaa nyt takana ja Euroopan rundi ollut melkoista myllytystä. Eilen oli Toulouse, melkoiset pidit kehillä. Kerroppas vähän, miten on rundi mennyt. No, sitä samahan se on ollut tähän mennessä. Aamulla herätään ja roudataan ja sitten laitetaan vähän kamoja pystyyn ja sitten odotellaan ja otetaan keikkaa ja roudataan ja sitten juodaan olutta, tissutellaan ja semmoista. Joo. Hauska ollut. Aika ei tää mitenkään eroa mistään niinku suomalaisesta muuta kuin että välillä pääsee välipäivinä näkemään sitten vähän kaupunkia. On aika isoja venueita. Eilen oli tuossa Toulousessa koko mestan kokoinen sirklepitti päällä. Onko hyvä meininki ollut niinku koko rundilla samanlainen? Että... No, sanotaan, että nämä lämpöiset maat kun näihin pääsin, täällä on vähän ollut eri meininki kuin perus Saksa ja sitten Englannit sun muut. Totta kai niissäkin on ollut sellainen niin kuin hyvä meininki ja saatu niin kuin porukka lähtee messiin, mutta se on ollut vähän ehkä semmoista niin kuin työvoittoja enemmänkin ne hommat. Että sitten nämä Espanja ja Ranska ja nämä maat, mitä nyt on tässä lämpöisiä ollut Portugali, niin siellä kyllä jengi on ollut pähkinänä ja pelkästään kun ne näkee, että jengi tulee lavalle, ettei ole tarvinnut sillä niin lähteä sitä työvoittoa tekemään joku keikalla. Kyllä, eilen kyllä pesitte lattiaa Decapitatedillä aika hyvin, oli kova meininki. Kerros, mitä muita highlightteja on ollut tällä rundilla? Tähän olla. Kyllä Pariisi oli aika kova highlight ja se, että ei yhtään tiennyt mitä siellä oli tulossa yleisön puolesta ja muuta vastaavaa, mutta sitten siellä oli ihan älytön vastaanotto. Tietysti Barcelona, aika pieni keikkamesta, mutta sitten kuitenkin kun päästiin siihen lavalle, se oli varmaan 60-70 astetta lämmintä siellä lavalla. Meinas lämpöhalvaus tulla keikään näkemään. Siellä kyllä oli vielä ehkä varmaan helpotti sitä asiaa, että oli El Clasico ollut samana päivänä ja Barcelona voitti, niin se oli varmaan enemmän jengi sitten myöskin samalla niin sanotusti biletuulella enemmän. Kyllä. Ne on ehkä semmoista, että niinku tärkeimmät highlightit. Ja Irlanti oli kanssa aika Dublinin hauska homma, että kun oltiin Englannissa, niin siellä oli vähän varauksellisempaa porukkaa, mutta sitten kun päästiin Irlantiin, että semmoinen pikku välimatka siinä kuitenkin, niin siellä oli taas jengi ihan pähkinönä. Se oli kans siisti mesta ja siellä pääsi vähän tutustumaan Jamesonin tehtaille ja muuta vastaavaa, niin se oli sellainen ehkä myös semmoista turistimeininkiä siellä myöskin. Te olitte tuossa vähän viinimaistajaisissakin tuolla Toulousessa tuossa toissa päivänä. Joo, käytiin 3 viinitilassa tutustumassa niihin menetelmiin ja muuhun vastaavaan. Niin se viimetteessä oli ihan mielettömän hyvä semmoinen pariskunta, joka tekee itse kokonaan se homma. Ja siellä syötiin 5 ruokalajin illallinen ja sitten lopuksi. Niin se oli kyllä ihan mieletön semmoinen niin kuin hyvä välipäivä sillä, että sai ladattua akut kyllä seuraavaan päivään. Todellakin. Joo, no nyt laitetaan tähän väliin pätkää sitten tuosta eilisestä keikasta. Ottakaa Suomi mallia tästä. Kiitos, Jappi. Kiitos.
Meillä on tänään tällainen simpiä kuulo työn alla. Me ollaan painottu koko päivä ja tän kanssa painottu yö. Mitä? Pitää puhua sitten lujaa. Joo! Oli hyvä meininki Toulousessa ja tänään tulee olemaan samankaltainen uskoakseni. Varmaan ne ei voi ikinä olla. Itse asiassa parempi laittaa nuo odotukset alas, ettei olla vituttaan keikalla. Eli tänään on ihan paska meininki, ei kukaan liiku. Joka biisin jälkeen on ihan niin kuin jossain satana aavikolla. Mitään ei ole juotu koko reissulla oikeastaan. Tänään ajattelin vetästä pienet kännit. Niinku ekat kännit. Joo, oli niin hyvä keikka eilen. Niin. 32 keikkaa takana selvin päin. Keijo siis menee Kisseli-Keijo nimellä. Se on aika harvinaista. Kerropas Niin. mikä on ollut kovin keikka tähän asti? Tai kovimmat Vaikeahan näitä järjestykseen laittaa, mutta niinku kärkipäässä on varmaan toi... Mä dikkasin Bournemouthista ihan sikana, siellä on yleisö ihan mehuissaan. Pariisi nyt oli sitten erittäin kova myös ja Barcelona. Sevillassakin oli kyllä hieno meininki. Näitä on aika paljon tullut. Saan keskeyttää, niin se oli kyllä hampuri, oli 105 dB:tä. Siis kovin keikka, eikö sitä kysytty? Nimenomaan. Minähän en näistä DPistä tiedä, kun en mistään mitään ymmärrä. Kyllähän se D-beatistä tiedät. DPistä mä tiedän paljonkin. Kakkamaan. No mitenkäs, onks ollut vapaa-ajan vietto mahdollisuuksia yhtään? 32 keikkaa, sinne varmaan mahtuu muutama välipäiväkin. Joo. Meillä oli sellainen leppoisa syntymäpäiväjuhla tuolla Barcelonassa, mutta niinku, mehän ei tosiaan sielläkään mitään juotu. Että oli sellainen hyvin tervehenkinen, syötiin hyvä illallinen ja vähän katseltiin rantapulevardia ja mentiin nukkumaan sitten. Mm-hmm. Sen lisäksi me oltiin Portossa. Käytiin juomassa sellainen alkoholiton sangria siinä yömyssyksi ja sitten taas mentiin nukkumaan. Portossa oli kans sitä alkoholitonta portviiniä. Ai niin joo, te kävitte siellä. Mä en sinne tullut sitten ollenkaan. Mulla oli vähän väsy, koska... Mäkään sinne tullut. Me ollaan niinku tuollainen lava-olemus nyt tällä kertaa. Kaikilla on oma asema ja pidetään siitä huolta, että sinne ei kukaan muu tuu heilumaan. Se on nyt paljon kivempi silleen, ettei mitään vaaraa tulee vaikka kitarasta naamaan tai että sattuisi jotain kaatumisia tai hyppyjä toisten ihmisten päälle. Niin tää on jotenkin turvallisempaa. Kuitenkin toi turvallisuus ensin näissä hommissa. Ja ei tuu se niin hikikään, ei tarvitse välttämättä käydä edes suihkussa joka keikan jälkeen. Joo, siis harvemminhan teitä liikettä näkyy tossa lavalla ja muutenkin Etenkin soittos leebaa, että... Sampehan on silleen, että kun menee siihen paikalle, siinä se sitten on. Toi Peki laittaa vielä vähän jalkaa monella, kun ollaan puhuttu, että pikkusen menee villiksi. Näyttää groteskilta, kun pallit roikkuu siellä jossain lahkeessa. Siellä on lapsia yleisössä. Niin. Sano lopputerveiset Suomeen täältä. Vielä olisi 17 keikkaa jäljellä. Miten jaksaa, vanha mies?
Tarkoitan, että siis auton dieselpumppu. Hyvä. Meillä on nimittäin sellainen, että me kutsutaan meidän autoa vanhaksi mieheksi. Koska... Niin. Miten tästä tuli jotenkin semmonen olo, että Keijo olisi jotenkin vanha? Niin, tai... Se on vasta 24. Niin. Tai että olisi esimerkiksi jotain syytä, minkä takia pumppu ei kestäisi Keijolla. Niin. Kerropas miksaaja nyt vielä tähän sitten, että missä on ollut paskimmat soundit ja niin. Ja miksi? Miksi teit sen? Niin siis melko järjestää joka iltaan paskat soundit ja minustahan se johtuu. Että Bändi soittaa niinku timanttia aina. on ollut pitkään jo hankinnassa sellainen taustapeili tuohon miksaustiskin päälle, että voi katsoa, että mistä paskat soundit johtuu. Mutta jos nyt aletaan niinku näin paikkoja haukkumaan, niin mikäköhän olisi ollut? Eilinen keikka Toulousessa oli ainakin aivan paska. Joo, Se meni kyllä tosi se huonosti. olisi yksi parhaista, mutta niin. Hannes on siitä tunnetta, että se pystyy pilaamaan ihan vitun hyvän lähtösaiden tosta vaan. Joo. Siis, Jätkä on siitä hyvä. joo, siis noita mikserin nappuloita kun vääntelee, niin sillähän soundi paskenee ihan kummasti. This is Satan speaking. Do you like me? I can't hear you now. You are pretty hot. Make some noise for me! Thank you, Satan. We don't want to upset that guy, right? Let's make some fucking noise! Cypher Faster song. And now we want to see if you can beat the Mustang of Toulouse, because this was fucking amazing. So let's hope that all of you can make one circle beat that fills this whole room. Right? Ready? It's our time! Come on!
Thank you. See you at the merchandise. Thank you. Thank you so much. Vittu. Semmosta. Vittu mikä pitti. Aivan mieletön. Siellä oli yksi äijä sillä keskellä. Se meni ihan niinku semmoista pyöränpyrskyä siinä. Se oli ihan vitu hauska. Mä repelin sille lavalla. Siinä oli ihan kauhean pitki menu sen niinku ympäri. Kaikki juoksi. Se oli vaan silleen, hyppäsi sinne keskelle ja rupesi tekemään vastakkaisen suuntaan piruettia. Ihan vitu hauska mielestä. Mitä jäs? Melkoisen kovaa paskaa siinä. Se oli aika melkoisen kovaa paskaa suoritusta siinä. Ai minä? Kovaa paskaa suoritusta. Oh. Oli aika pieni pitti silleen. Joo, mä yritin sulle näyttää, mutta sä kuvasit Pekkaa. Mä yritin näyttää... Kyllä mä kuvasin sitä. Joo. Kyllä mä kuvasin sitä koko ajan, tai nyt 2, 3, 4 kertaa. Joo, mutta... Hyvä, että jotain tarttu. Se lähti saman tien biisi lähti, niin mä lähtin No, Descensor lähti. Joo. Joo. Sitä mä en huomannut. Sitten vasta muuta kuin 10 sekunnin jälkeen. Joo. Siis biisi muka häviää. Joku heittää sen roskiin noin. Joo.